Kuunteluharjoitus. Kuuntele ja kirjoita numerot. 1. Keskustaan menee bussi 33. Keskustaan menee bussi 33. Kaksi. Kauppa sulkeutuu kello 9. Kauppa sulkeutuu kello 9. Kolme. Lounas maksaa 12 euroa. Lounas maksaa 12 euroa. Neljä. Työ alkaa kello 8. Työ alkaa kello 8. Viisi. Mekko maksaa 57 euroa. Mekko maksaa 57 euroa. Kuusi. Pekka on 24 vuotta vanha. Pekka on 24 vuotta vanha. Seitsemän. Talossa on 6 kerrosta. Talossa on 6 kerrosta. Kahdeksan. Ryhmässä on 19 ihmistä. Ryhmässä on 19 ihmistä. Yhdeksän. Kahvitauko on 15 minuuttia. Kahvitauko on 15 minuuttia. Kymmenen. Laatikossa on 32 kynää. Laatikossa on 32 kynää. Yksi. Keskustaan menee bussi 33. Kaksi. Kauppa sulkeutuu kello 9. Kolme. Lounas maksaa 12 euroa. Neljä. Työ alkaa kello 8. Viisi. Mekko maksaa 57 euroa. Kuusi. Pekka on 24 vuotta vanha. Seitsemän. Talossa on 6 kerrosta. Kahdeksan. Ryhmässä on 19 ihmistä. Yhdeksän. Kahvitauko on 15 minuuttia. Kymmenen. Laatikossa on 32 kynää.